Pitääks mun tehdä näitä tehtäviä, vaikka mä oon haamu? Juu. Juu. Se auttaa niinku teitä voittamaan. Kukka ei tajunnut, toivottavasti. Hei, mulle kävi tossa äsken vähän mokaa. Mä sä jeesasit mua ja sä sanoit, että se auttaa teitä. Just tämä. Vittu tajua nää urpot, saatana. Mä sanoin vahingos, että se auttaa teitä voittaa. Kukaan ei sanonut mitään. GLH. Ollers, tässä yritetään, jos sä oot tappaja, niin tappaa kaikki muut, ja jos et, niin yrität tehdä kaikki tehtävät ja saa selville, kuka on tappaja. Lyhyesti näin. No niin, Eetu. Kuka reporttas? Homma oli mutalla. Niin, löytyy Electrical Roomista, osaan mainita, mutta siis niinku se löytyi sieltä. Ketä se on liikkunut Electricissä? Siellä oli 4 kaveria silloin, kun mä olin. Siellä oli. No ja Larvin me lähettiin sieltä. Ja sieltä mä oon Regenitin kanssa koko ajan tossa. Kyllä. Minä joo. Mä lähdin eka, sit tuli Regenitin ja Lärppä ja... Siellä oli joku muu. Niin oli, mä en muista kuka se oli. Mä oon tällä hetkellä Medbayn yläpuolella, tulin kafeteen. Kuka se 4 oli siellä? Missä? Toi Dollar-salan helluppi oli meidän kanssa huoneessa. Näin, kun sieltä lähti, mun mielestä sieltä lähti 3 jätkää, sieltä lähti ja sit... Minä Regenitin lähettiin ja kuka se yksi oli, koska Dollar-salan oli se 4. Niin tää, kuka oli tää... Regenitin, kuka se oli meidän kanssa huoneessa? Mä en varma. Olisiko se ollut joku... Miten vaaleantuna, niin kasualli. Kasualli. Missä se oli? Tällä hetkellä... Medbayn yläpuolella tässä käytävällä. Ja missä niin kafeteriassa? Ootsä nähnyt sillä, ootsä nähnyt Lärvistä? Yläpuolella vastaan. Ootsä nähnyt Lärvistä, niinku se sanoo? Se on ehkä, se ei oo ihan varmaa. Mä en muista kuka oli mukana. Hei. Ootteko se varmasti 200 vai 300 sillä huomioon? Joo, näitä oli... Minä, siis mä lähdin ekani, niin siellä oli Lärvinen ja joku toinen lähti mun jälkeen siellä. Onks kellään nyt mitään varmaa vielä tässä? Ei oo mitään varmaa. Ei varmaa. Pitäskö skip vote tässä kohtaa vai miten tehdään? Kannatan. Ei kyllä riitä. Joo, ei mitään. Mä en muista. Mä katsoin vielä ne 4. Mä väikän, että se on kasuaali. Tää on tämmönen muistipeli. Miten mä voin olla Electricissä, jos mä oon Medbayn yläpuolella täällä yläkäyllä? Hei, sä voit siitä hypätä kyllä sinne. Ihan totta nyt, kun sanoit, että kasuaali voi vetää tuolla ventillä sinne. Mä unohdin, että siellä Medbayssä on se ventti. Näkyyks kukaan kasuaalia siellä Medbayssä? No kun se itse sanoo, se itse sanoo. Mä en oo ollut Electricissä kertaakaan. Mä olin just menossa sinne, no, kun siellä... No, terkkaillaan tilannetta kasuaali. Hei, pistetään kasuaaliväri, vaaleanpunainen, mieleen. eli Lärvinen, tässä on semmoset ventit, jolla sä voit niinku hyppiä, jos sä oot murhaajan eri huoneessa. Ne on semmoset niinku lattiassa semmoset luu. Tämä oikeesti on hyvä tässä pelissä. Mitä? Tuo oli epäilyttävä, mutta jatketaan. Näyttääks nuo keltaiset nuolat? Kyllä. Noni. Ruumis löytyi reaktorihuoneessa, se on näköjään kasuaali. Siis löysit sen reaktorihuoneesta? Mä olin tekemässä sitä tehtävää siinä, enkä mä lähdy sitä.
Mitenkä mä valon näitä sokkeja? Siinä, siis siinä oikean puolimmaisen vivulla on. Stevie! Joo. Mut siis niinku, Villekö ei nähny siis en, sitä... Siis mä keskityin siihen helekkarin vaikeeseen tehtävään. Enkä nähnyt tuota. Enkä TV oli. Mut siis periaatteessa... Mä olin navigationissa tuo niinku toisessa päässä koko kartta. Regenity. Olikos TV se silloin ekassa tapossa, niin se ei siellä meidän huoneessa? Se sanoi ainakin, että se oli niiden mukana siellä. Niin, mut mä lähdin ennen teitä jo siellä. Miten? Onks TSTV niinku... Mä rupesin sitä miettiä, että jos Ville ei nähny ketään, ja sit sinne yhtäkkiä tulee niinku aftershades tulee sinne ja huoneeseen, näkee sen kasuaalin kuolleena siinä, niin kyllä se voi niinku self-reporttaa sen. Toki en mä tiedä, onko se kauhean järkevää kyllä, jos Ville on siinä vieressä, tai silleen tappaa sitä kyllä, mutta... Niin ja... Mites aftershades? Mä tulin sinne reaktorihuoneeseen ja pointin, että siellä mulla on missioni siellä oikeassa yläkulmassa ja siinä oli ruumissora sen missionin edessä, että... Hei, kokeillaan tämmöstä psykoterapeutista taktiikkaa. Aftershades, oot sä tää impostor? En. Ei toiminut. Ei myöntä. Ville, oot sä? En, minä en. Siis mä oikeesti tein sitä tehtävää, tiedätte sen naputtelutehtävän, se dy. Joo. Se on ihan helvetin hidas. Ja viimeisellä... Tuota oikealta allalta tuli ainakin tota niin... Lärppä ja Edvir ja... Patupotti, kun se oli, että... Ne ainakin oli tulle ihan toisessa päästä. Pitäisikö meidän aftershakesia kopaasta? Ihan, se on ainut, kellä ei oo mitään niinku oikeeta defenssiä tähän. Mä epäilen aftershakes, regenityö ja TSTV, koska me muut oltiin tuolla ala oikealla. Ja Ville. Niin. Niin, no Villekin on tässä. Hei! Hei. Niin siis mä olin siellä navigationissa, eli kans siellä oikealla. Hei, minä ehdottaisin ruskeakki, ennen kuin aika loppu. No, koitet. Mennään. Koitetaan. Jos me onnistuttaisiin. Sitten on yksi jäljellä vielä, jos tämä on oikein. Mistä me tiedetään, oliko se vai ei? Me ei tiedä sitä, vasta lopussa. Tää on tämän pelin salaisuus. Okay. Tää on tosi tämmönen mind game. Hei, mä rupesin miettimään tuossa jälkeenpäin, mitä tässä tapahtui äsken. Lärvinen ja Regenity liikkuu koko ajan kahdestaan. Ja ne äsken sanoi, että Kasuali oli niiden kanssa. Ja jotenkin... Ei kun me oltiin kahdestaan. Miten te Lärvinen, miten te liikutte koko ajan tuon Regenityn kanssa? Mutta niin kun... miten kun me tultiin huoneeseen Regenityn kanssa, missä sä oot, niin sä kutsut heti kaikki koolle. Koska... Pelottaako Saville? Minua pelottaa Regenity ja Lärppä, kun ne kahdestaan kulkee tuolla. Mä juoksin sinne huoneeseen, koska Regenity seurasi mua. Mut kun me oltiin molemmat siinä tehnyt tehtävät ja idlattiin, niin sä menit tekemään emme... Lärvinen, sä oot niin innossa nyt, että... Mä väitän. Ei, ihan oikeesti. Mä laittaisin Regenityn tässä tilanteessa pois. Ei vielä Lärvistä. Mä näytän pohjitalla hekkiä, mutta... Mä laitan Villelle, koska toi... Hei, Lärvinen äänesti nyt jo. Miettikää porukat. Liian vähän. Lärvinen äänesti nyt jo. Ihan oikeesti. Lärvinen on varmasti Regenityn kanssa murhaaja. Ei ole. Voitte kierrellä, ei varmana ole. TSTV yksin seiso tuolla, ei tehnyt mitään. Patubotti muuten vaan seikkaili tosi oudosti, mutta... Vitsi, kaverit kävelee peräkannaan koko ajan. Ville. Jos ne olis murhaaja, niin siinä olis tapettu teitä kahta niin, siihen toimikaan. Miksi me oltais tapettu sua, kun sä olit yksi huoneessa? Miksi te puhutte tolleen oikeesti? Miksi te puhutte tolleen terapeutille? Mut miksi sä menit heti, kun meillä oli alibi, niin sä menit tämän hätäkokouksen siihen, Ville? Koska mä tajusin, kun mä katsoin teidän kahden liikehdintää siellä. Ihan oikeesti. Jos me oltais syyllisiä, niin oltais tatettu siihen.
Joo, puuko sun rintaan. Nyt hei, meidän on pakko nyt reporttaa joku tässä kohtaa. Me muuten hävitään tämä, koska seuraavasta, jos on kaksi murhaajaa, niin double kill, se on siinä. Niin minä ehdottaisin, että regeniti tai lärppä. Mä sanon Ville. Regeniti on nähnyt paljon. Eli regeniti ja lärppä, ei Ville. Kumpi otetaan pois? No, lärppä lähti kyllä tolleen aika... Aika aggressiivinen. Niin, otetaan, hei, äänestetään Lärvistä. Äkkiä, Lärvinen. Hävitään tää teli, jos te äänestätte Lärvisen pois. Ei oo tappanut ketään. Kyllä. Miettikää nyt. Sellainen sieltä. What? What hell? Mä olin ihan varma, että se on regeniti. Oho. Sori, sori Lärvinen. Oho. Mitä helvetissä? No niin, hyvää peliä kaikille. Toi. Eikä. Ketä se on? Lärpä, sulla on mikki päällä. Followista. Joo. Mistäs löytyy? Electric huoneesta. Mä menin sisään, Eetveri tuli vähän perässä ja Kasuoli lähti sieltä pois samaan aikaan. Okei. Okay. No, mä menin ylös tekemään tehtävän ja sit mä tulin alas, niin se ruumissa oli siinä. Eiks toi ole aika vakia? Aftershade, Lärttä ja... Niin. Joo, ja mä en muista Regenity kenenkaan. Ei oo ainakaan jo. Kenenkään kanssa mä olin menossa? Joo, Kasuoli on siis aika selkeäkin. Mä olin jonkun kanssa tuonne tekemistä tuota reaktoria. Mä olin sunkaan Ville. Niin olit. Hei, tää on Kasuoli. Ei sinne ole sen kummempaa. Eikä selkeä. Nonni. Oi vittu! Tämä on ihan paskaa! Hehehe. Välillä ja kiinni on välillä. Ei siinä ole mitään kummempaa. Täällä on vittu kaksi ruumista. Missä? Missä? Tässä sähköhuoneessa, kun mä idlasin tossa. Idlasit sä? Ei täällä ollut kuin yksi. Vai monta kuin märkki? Kaksi lihapalaa tässä on. Ja kuka mä katsoin kameroit koko ajan, niin Aftershade lähti sinne alas. Ja tähän Villi. Tuli joku Villi tähän lähti huoneeseen. Eka ja sitten Aftershade. Muusta mulle minä tuli, minä tulin huoneeseen. Ja lärppä lähti perään mun perään, mentiin sinne ylös ja mä kerkisin reportata. Alkoi pelottaa, että se kohta listii mutkin. Eli se on lärppä niinkö? Se oli no siinä ovella, eikö se no, mutta jos siellä on kaksi kuollut, niin siellä oli toinenkin sitten. En mä nähnytkö yhden tossa. No mä en oo varma, oliko se toinen. Mun mielestä siinä on kaksi.
Ja ei oo projeksi, ei todellakaan oo. Se tuli siihen huoneeseen, missä mä seisoin siinä ovella. Ja nää on siellä niinku tavallaan siellä sähkökaappia siellä ylhäällä. Miten tuo lärppä kyllä. No vittu, hei, miks mä voitte äänestää, se ei oo projeksi. Siis... Sä et kieltänyt, että se et olis sinä. En ole minä, mutta vittu, ei mulla alibia. Jos olit siellä ylhäällä ja sä olit siellä ovella, niin miksi sä ollut siellä ylhäällä reporttaamassa? Siksi kun mulla on naapuri tässä, niin mä idlannut tossa ovella. Ja mä lähdin seuraa objektiin sinne ylös, kun se tuli siihen huoneeseen. Kun en mä osaa reporttaa. Oliko tuo Ruskee kuollut jo äskeisellä kierroksella? Nyt otatte selvää, koska se on minä, että ketä siellä on ollut siellä alhaalla. Onks muilla alibit? Siis, mä katsoin kamerat koko ajan. Ja mä olin adminissa. Me oltiin Villen kanssa siellä ylhäällä siinä upper-engineerillä. Kuka puhu? Hypno. Hypno ja Ville se ei oo, eli se on Steve tai Dollarsalat. Mä olin adminissa. Ja missä Steve on ollut? Miksi Steve on näin hiljaa? Siis mä katsoin sit koko ajan sitä security, mä oon puhunut golf-taktiikka selvästi Stevelle, eikö oo Lärvinen? Ei kun se on, mä luulen, että se on Hypno. Se on Sale Hypno. Ei voi olla Hypno, ei voi olla Hypno. Oliko äskeisellä kierroksella After Shadesillä, kun katsoit kameroita, niin liikkuuko se? Mä sanon Steve. Mutta siis jos mä olisin impostori, niin kai mä näkis noita kameroita. Hei Steve. Steve on pakko laittaa pihalle. Ei se nyt menny, mutta... Hirveen meni. Tässä on mitään vittu kiitä oikeesti tässä videon pelissä. Ei voi olla Hypno, koska Ville sanoi, että ei oo Hypno. Mä oon Ville. Eikö ollu hyvä? Mä vaan keksin päästä, että uppenehkinen. Mitä tietoa edes mitään. Sä pelastit mut. Porukka oli kysymys, että missä se Ville oli, niin mä voin sanoa, että se on... Ei vittu. Miten kukaan ei haastanut? Noniin. Hyvät katsojat, miltä se näytti suomenkielinen striimaaminen? Miltä se näytti? Tykkäsittekö enemmän kuin englanninkielestä? Hitatkaa follow-nappia niin perhanasti, tukekaa tätä kanavaa, niin on mulle on, mä haluaisin tehdä tätä enemmän, hei ihan oikeesti. Kaikki supportti on tarpeen. Ihan oikeesti oli ihana nähdä kaikki tutut nimet. Lupee fiasko. Tuossa sulle. Jes, ihanaa, että olette täällä. Ja pelataan Among Usia paljon. Among Usia. Ja helvetit oli kiva. Oli tosi kiva olla täällä teidän kanssa. Aivan ihanaa.